nyt ollaan taas Norjassa ja lähden tästä ajelemaan kohti Narvikia Skibotnista. Tämän viitan mukaan Narvikiin on 220 kilometriä ja kylläpä tuo Skibotn oli aika lailla pienen oloinen paikka. Sieltä ei löytynyt edes pankkia, mutta kaupassa sai sitten vaihdettua kuitenkin valuuttaa, jos sen tarvitsee täällä. Kun ainakin joskus kuulin sellaisen tuolla Ilvisjärvellä, että välttämättä täällä ei ihan joka paikassa eurot käy. Niin on ihan hyvä olla jonkin verran sitten noita Norjan kruunuja. Maisemat ovat jylhät ja vuoripuroja. Tuolla on ihan eri tavalla kuin meillä Suomessa, mutta katsotaan nyt, edetään kohti Narvikia.